No niin, meikäläinen on tässä nyt vähän juonut kahvia ja sitten mä oon wow, mennään tästä kun mahdutaan tästä. Oon tässä jo nyt juonut kahvia. Sitten mä oon näitä tuulettanut, näitä nyt jonkun aikaa, näitä petivehkeitä. Mä vaihdan tossa nyt noi lakanat ja pistän nää takaisin paikalleen ja pääsen imuroimaan ja siivoamaan. Tässä on juotu aamukahvit. Päästy kohta aletaan kohta siivoileen. Joo, aletaan ihan just siivoilemaan. Noin mä käänsin NHL-sormuksen oikein päin. Joo. Joo, mä oon kohta sitten näitä tuudattanut jonkun verran. Mä pääsen noin laittamaan takaisin. Tossa ja käydään katsoa täällä yksi juttu. Mä testasin jo. Testasin jo. Täällä on vähän pimeätä, kun en ole avannut verhoja. Mun pitäis nämä verhotkin avata tässä, mutta... Avataan nämä verhot tästä näin. Menkö noin tonne nurkkaan. Ja otetaan tää sitten. Tänne päin. Näin. Nyt tulee vähän avarampi näkymä tänne parvekkeelle. Tänne näin nyt näkyy tänne parvekkeellekin, kun avattiin toi, niin tulee vähän avarampi näkymä tänne sitten. Mutta joo. Niin sitä mun piti sanoa tuossa justiin Nyt ei täällä tarvii valoja käyttää. Niin, tässä. Testasin jo. Imuria. Meikäläisellä on toi vanha suoratin on tässä. Tää vanha... täällä on pölyä, niin kivastaa nekin helvettiin kohta. Aletaan siivoilemaan. Täällä on kato pölyä tuon nurkissakin. Tässä on vanha suoratin, ohut suoratin on mennyt, sitä ei ole vaihdettu kertaakaan. Ja kun äiti oli löytänyt tällaista kangasta, mistä on nyt leikattu kaksi tällaista ohutta ympyrää, niin tällaista se löysi imurin juttua. Siellä luki, että imurin tarkoitettu tällaiset. Niin nämä on loistavat. Mä imasin tuossa just jo sängyn päällisen. Ja sängyn imasin tosta, ennen kuin mä laitan petivehkeet puhtaat, niin imasin sen. Tää tulee sitten... Ne tulee tonne. Tonkin voisi tuota imasta taas puhtaaks tuolta. Täytyy se käydä sitten näiden koneella imasemassa toi valkoiseksi toikin osuus. Toi on valkoinen, mutta se on nyt tumma, kun sitä ei ole imastu noita... Näitä... Nää on tällaista niinku kestosuoratin juttuja, niinku vähän niinku suoratin... Niinku vähän kun tossa kestosuorattimessa on tollaset noin... Ohuet, noin on nyt tummat. Niin toi tulee tohon. Ne tulee noin. Ja sitten tulee tämä. Tähän kiinni, mutta tätä ei pysty nyt yhdellä kärjellä näyttämään teille. Ja sitten tämä tulee tohon kiinni. Ja sitten putki tulee tohon, mutta kun mä en pysty sitä yhdellä kärjellä nyt tätä laittamaan paikalleen yhdellä kädellä. Mutta on yhdellä kädellä vähän hankala katsoa, että se tulee kohdalleen, kun tuossa on lukitukset tuolla. Lukitukset tossa, niin mä en pysty tästä tsiikaa, että missä, kun tossa on toi nuoli. Noin. Ja ei se mekkii. Menikö se nyt lukituksen? Täytyy tarkistaa, että se on oikein lukitettu. Ei se vielä pysy kunnolla. Ei tässä yhdellä kädellä pysty tekemään. Ottakaa sitten siinä. Meni se kiinni. Meni se lukkoon. Nyt se on lukittu. Siellä näkyy pölyä tuolla sisällä. Aika paljon se imee. Toi on lukittu. Nyt. Ja sitten tämä. Heitetään tohon. Nyt se on siinä. Putki paikalleen. Näin. Ja ei muuta kuin kovaan ajoon. Imuri toimii. Kun tosta laitan päälle, niin kuunnelkaa. Eikä ole vielä edes maksimiteholla. Eikä taas vielä maksimitehollakaan tää imuri, niin hyvin kyllä imee. Hyvin kyllä imee toi imuri nyt toimii. Kun sitä vaihdettiin toi suoratin tämä näin, niin nyt ei ole semmonen olo, että miksi tää ei toimi. Niin nyt kyllä aika hyvin imee. Kun näkee, että on erilainen imu. On erilainen imuteho nyt siinä imurissa. Niin mä pääsen kunnolla nyt imaseen ja vielä. Olikohan mulla mun täytyy vielä tarkistaa, että oliko mulla täällä sitten Onhan täällä vielä.
on mulla täällä vielä. Yleispuhdistusaine. Ruusun tuoksunen. Käyttö puhdista suuret pinnat laimentamalla nestettä. Jee. Pääsen tällä sitten tätä lattioita kuuraamaan kohta. Ja valot pois. Sitten mulla on täällä tiskiosasto. Sitten kun on lattiat ja kaikki pesty, niin sitten on tiskiosasto. Niin mä tiskaan sitten osaston tästä. Siivoan tämän kirjoitelen tästä ja putsaan nämä pöydät puhtaaksi täältä. Pinnat täältä. Ja hörpin ton vielä ton lopun kahvin tästä nuomariin tästä. Ja alan sitten imuroimaan, kun mä petivehkeet vaihdan ensiksi. Ja alan sitten imuroimaan tosta lattiota kuuraamaan. Niin hyvin kyllä pelittää. Nyt vaan tyytyväinen tohon imurisysteemiin, kun löytyi tommosta kangasta, mikä on tarkoitettu imuriin, tosta kangasta, kun ollaan etitty sitä. Ollaan lähetty etsimään, että mistä sitä tota superloonia saa, että miten voisi imuria parantaa, kun tollaista superloonia siihen ei ole, kun toi on sieltä serion.comin imuri. Niin mä en tiedä, mistä siihen saa sitä suoratin, tämän superlooni suodattimen siihen, että mikä sen suodattaa sitten sitä ilmaa ja muutenkin se toimii. Nyt se taas pelittää jonkunlaisesti, niin sängynkin imasin tosta. Ja nyt petivehkeet vaihtoon ja lattiat, sitten mä saan tavarat lattialta sängylle ja sitten mä vähän imuroituu lattiat ja vähän kuurettua ja pestyä kohta. Niin ei tässä muuta. Hyvin tässä mennään eteenpäin. Nyt on testattu imuria, että se toimii. Hyvin se toimii. Aika lailla toimii nyt taas, että pääsen imuroimaan. Eikä tarvi ihmetellä, kun viimeksi, kun mä imuroittiin. Sillä on aikaa, kun mä sillä viimeksi imuroittiin. Silloin sit on aikaa. Ja nyt tässä joku hetkinen. Mun mielestä vähän jälkeen joulun mä oon viimeksi imuroinut. Joulun jälkeen mä oon viimeksi täällä kunnolla kuurannut, kun mä vaihdoin tähän nää. Nääkin on vaihtanut tänne nämä. Mä en yli kuukauteen siivonnut. Melkein kaksi. Vähän yli kuukauteen en oo siivonnut. Mut on aika siivotakin taas jonkunlaiset. Ei täällä onneksi lattiolla paljon pölykarvaa on lattiolla, mutta on se mukava siivota, niin pystyy mukavasti hengittämään. On paljon parempi olo kuin siivoo. Ja huomasin, että sängyn patjatkin oli vähän likaset, niin imurin vetää sinne puhtaaksi. Ei tässä sen kummempaa, niin siivoukset alkaa nytten ja ei muuta kuin mukavaa päivää teille kaikille, niin meikälän alkaa siivoileen, ei muuta kuin siivoilkaa tekin. Kyllä se välillä täytyy siivoilla, kun se pöly on luotu tänne ihmisten riesaksi. Jos ei olisi pölyä, eikä tällaista, niin ihmisen ei tarvitsisi koskaan siivoilla, mutta kun se on, pöly on tullut ihmisten riesaksi, niin se on pakko saada taistella pölyä vastaan. Ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin, taistele sinäkin pölyä vastaan.